koska tässä on vaikka jotain piirteitä, että se on aika julmaa kai, koska se syntyy vessanpönttöön ja sitten niin tyttö ei ole ottanut sitä pois sieltä ja alkanut elvyttää. On aika kovat myös odotukset 19-vuotiaalle. Mä selailin muuan TikTokia ja tällainen messariteos päätyi mun TikTok For You-pageille. Tuomas Peltomäki, suomalainen toimittaja, joka on työskennellyt muun muassa Ylelle ja Helsingin Sanomille, päätti tehdä erikoisen kannanoton liittyen oman lapsensa murhanneeseen 19-vuotiaan naiseen. Lohjalaista 19-vuotiaasta naista syytetään oman lapsen murhasta. Pähkinänkuoressa tämä nainen oli 30 viikkoa raskaana. Hän valehteli hoitohenkilökunnalle olevansa 8 viikolla ja otti aborttipillerit. Pian sen jälkeen tämä nainen synnytti lapsen elossa vessan pönttöön, päätti jättää sen lapsen sinne ja sen seurauksena se lapsi kuoli. No jokainen voi varmasti todeta sen, että ihan hirveä keissi ja todella julmaa, mutta Tuomas oli sitä mieltä, että kyseessä oli paniikissa ollut nuorukainen, joka ei osannut vaikeassa tilanteessa toimia oikein. Tämän toimittajan mielestä Suomen media mustamaalaa tätä naista murhaajana ja meidän pitäisi ymmärtää, että tämä on poliittinen ongelma, koska kyseessä oli kuitenkin aborttia yrittänyt tyttö. Suomessa on tämmöinen oikeudenkäynti meneillään, missä lohjalaista 19-vuotiaasta naista, haluan sanoa, että tyttöä syytetään murhasta, koska hän oli tullut raskaaksi. Hän joko ei ollut tietoinen itse, että kuinka pitkällä se raskaus on, tai sitten hän niin valehteli sen hoitohenkilökunnalle, kun sitten lopulta haki aborttipillerin. Hän otti ne pillerit ja sitten se lapsi syntyi keskosena. Se syntyi vessanpönttöön ja totta kai kuoli. Tämä on tämmöinen niin selkeästi tapaus, jossa musta se maalaisjärkisin ja sinänsä uskottavin selitys on se, että okei, tässä on ollut hyvin nuori ihminen, joka on joutunut yllättävän ja tosi vaikean tilanteen eteen, eikä ole osannut käyttäytyä siinä järkevästi. What? Bro, what are you talking about, man? Kyseessä oli nainen, joka oli joutunut ongelmiin jo teini-ikäisenä rahaan liittyvien huijausten takia. Tämä nainen ei ollut mikään moraalinen esikuva tai viaton, vaikka kovasti sellaista kuvaa Tuomas tietämättömyyttään tai tiedostaen yrittää maalata. Niin kuin näissä huijauksissa, mitä tämä nainen oli tehnyt, tässäkin vauvaan kohdistuneessa rikoksessa toistuu sama kaavat suunnitelmallisuutta ja laiminlyönti muita ihmisiä ja heidän tunteita kohtaan. Okei, tässä on ollut hyvin nuori ihminen. Ensinnäkin 19-vuotias ei ole mikään lapsi. Me ei todellakaan voida käyttää tässä mitään ikäkorttia selityksenä. Jos nuori ikä ja paniikki on tarpeeksi hyvä selitys murhaan, jonka alle 20-vuotias on tehnyt, me voidaan käyttää tuota logiikkaa aika monen nuoren tekemään hirmutapaukseen. Hän joko ei ollut tietoinen itse, että kuinka pitkällä se raskaus on, tai sitten hän niin valehteli sen hoitohenkilökunnalle, kun Mä en oikein usko, että Tuomas tajuaa, minkä kokoinen 30-viikkoinen vauva on. Se on yli kilon ja yli 40 senttimetriä koholtaan. Se ei ole mikään pieni tai huomaamaton, joten toi selitys, että hän ei itse ole tiennyt, kuinka pitkällä raskaus on, toi on täyttä paskaa, varsinkin naisena ja varsinkin lähihoitajana. Sä tiedät varsin hyvin sun omista kehon toiminnoista. Mä ymmärrän sen, että syyttäjän täytyy varmasti niin kuin lain mukaan hakea sitä murhasyytettä, koska tässä on vaikka jotain piirteitä, että se on aika julmaa kai, koska se syntyy vessanpönttöön ja sitten niin tyttö ei ole ottanut sitä pois sieltä ja alkanut elvyttää. Aika julmaa kai, koska se syntyy vessanpönttöön. Anteeksi, mun pitää ottaa hetki, että mä oikeasti sisäistän, mitä tää ihminen just sanoo. Tää toimittaja muutenkin unohti kertoa, että kyseinen nainen synnytettyään lähetti viestin ystävilleen, että se vauva itkee. Ja sen sijaan, että se toimisi ihan niin kuin kuka tahansa normaali ihminen toimisi ja nostaisi sen lapsen pois sieltä vessanpöntöstä, soittaisi hätäkeskukseen. Tämä nainen jätti sen lapsen sinne vessanpönttöön ja otti kuvan siitä kuolevasta lapsesta sen kavereille. Jos toi ei ole julmaa, mä en tiedä, mikä sit on. On aika kovat myös odotukset 19-vuotiaalle. On kovat odotukset 19-vuotiaalle. Anteeksi, mitä? Me ei puhuta mistään 6-vuotiaasta. Me puhutaan lähes 20-vuotiaasta. Miehet menee armeijaan ja käsittelee asetta tossa iässä. Kaiken lisäksi tämä nainen oli lähihoitaja-opiskelija. Se oli töissä palvelukodissa, mutta sulla ei voi olla mitään odotuksia, että hän osaa toimia hätätilanteessa. Mitä se tekee, jos joku asukkaista saa sairaskohtauksen?
Jääkö se seisoo ja ottaa kuvan snappiin kavereille, koska se on niin paniikissa? Tosin tästäkin duunista hän jostain ihmeen syystä sai potkut. Mutta mediassa käytetään tämmöisiä sanoja niin kuin pienokaisen kohtalo ja hirmuteko ja tälleen. Se on niin kuin syvästi kyseenalaista musta, koska se maalaisjärkinen olettamus on, että tässä on varmaan vähän niin kuin kujalla ollut nuori, joka on joutunut pahan paikan eteen ja on siinä sitten sekoillut, eikä ole uskaltanut tehdä mitä pitäisi, eikä uskaltanut toimia oikein, eikä ole osannut toimia oikein. I am Jose Mourinho. Tässä on niin kuin sama, että meidän kannattaa varoa, miten me puhutaan näistä asioista. Että ei kannata asiaa, mikä on sinänsä ymmärrettävää ja traaginen ja hirveä, niin ehdoin tahdoin kehystää sillä tavalla, että kyse on julmasta murhasta. Varsinkin kun tulee semmoiseen asioihin, joka on juuri kulttuurisotaistumassa, kuten vaikka aborttioikeus. Tuomas jatkaa tätä videoa puhumalla siitä, että miten tärkeää on miettiä, millä tyylillä me puhutaan tämän kaltaisista poliittisesti jakavista asioista, kuten abortista. Eikä me voida rinnastaa tällaista keissiä julmaan murhaan. Tuomas, tällä ei ole mitään tekemistä abortin tai aborttioikeuksien kanssa. Tällä naisella oli 3 kuukautta aikaa keskeyttää se raskaus. Kun tämä äiti päätti sen lapsen hengen. Se lapsi oli lähes täysin kehittynyt. Normaali synnytys olisi käynnistetty 2 kuukauden päästä. Mä en tiedä, että yrittääkö hän tuoda meille tätä jenkki-aborttipolitiikka-kysymystä, mutta me ei olla Yhdysvallat. Eikä meillä ole samanlaista jakoa tuossa aiheessa, koska meillä on eri lait. Se lapsi oli elossa, kun se syntyi. Me ei mitenkään voida maalata tästä kyseisestä rikoksen tehneestä ihmisestä uhria kaiken tämän ihmisen historian valossa. Se, miten häikäilemättömästi toi toimittaja voi sanoa, että mediassa leviää paljon valheellista sisältöä ja pitää olla varovainen, miten asettelee sanansa. Tämä toimittaja itse muuntelee sitä tarinaa omaan politiikkaan sopivaksi ja jättää kertomatta faktoja. Eikä se vääristely ole mitenkään erityisen hyvin tehtyä, koska kaikki nämä faktat löytyy vain sillä, että sä luet sen uutisen, etkä vain otsikkoa. Mä en tiedä, oliko Tuomaksen kohdalla kyse tietoisesta vai tiedostamattomasta faktojen kertomatta jättämisestä, mutta molemmissa tapauksissa erittäin huolestuttavaa ja huonoa journalismia, varsinkin toimittajalta, joka tekee politiikkaan liittyviä podcasteja ja kannanottoja. Ja surullisinta on, että ihmiset uskoo tätä ja ne myötäilee hänen ajatteluaan. Ja tämän rikoksen vähättelyä, niillä ei ole minkäänlaista kriittisyyttä tästä. Mä todella toivon, että te alatte lukea uutisia. Niin kuin oikeasti lukee, eikä vaan kuuntele, mitä TikTokissa sanotaan.